Niin, hyvää iltaa. Tervetuloa tähän Luonnonfilosofian seuran tiistai-illan luentotilaisuuteen. Pääluennoitsijana on Ilkka Pättiniemi. Hän on Turun yliopistosta. Sitten näistä muista on Ilmari Hirvonen ja Petri Turunen on Helsingin yliopistosta ja kaikki on sitten ylipäänsä tästä Helsingin piiristä. No Helsingin piiristä tässä minulla on mahdollisuus sen verran sanoa, että aluksi Helsingin piiri on opiskelijoiden ja tutkijoiden yhdistys, jonka tehtävänä on edistää filosofian ja tieteen tutkimusta. Yhdistys on keskittynyt erityisesti tieteen metodologian tutkimukseen. Piiri on julkaissut muun muassa tieteellisestä oikeutuksesta, metafilosofiasta, rajanveto-ongelmasta, modaliteettien epistemologiasta, analyyttisen filosofian historiasta ja tieteellisestä ontologiasta. On aika yhtenäinen seurakunta, mutta kyllähän siinä jo aiheita olikin sitten aika paljon. Nyt tässä toivottavasti syntyy myöskin keskustelua ja nyt luennoitsija, sä varmaan istut tuonne jonnekin keskellä, oliko niin puheen? Joo, puhun siitä ja listaana sitten. Niin, ja sitten tästä voi tulla joko, jos haluaa oikein syvällisen kysymyksen esittää, niin sitten voi tästä mikrofoni tulla tänne puhumaan tai sitten muuten paikaltaan sitten mielellään sanotaan nimi oikein selvästi ennen kuin aloitetaan, niin ihmiset ehti orientoitua siihen. No niin, tervetuloa. Ilkka Pättinen, ole hyvä. Anteeksi yksi kysymys. Mikä on toi sirkle? Se on piiri. Ilkka voi varmaan selittää. Joo, Ilkka voi selittää. Täällähän on ollut semmoinen kuin Logic Group, Helsingin Logic Group, ja nyt tuli logiikka, ja tämä on nuorten filosofien piiri. Joo, ei ollut piiri tänään. Ei, se on tosiaan circle on englanninkielinen sana piirille. Eli se on, meillä on kaksi kieltä, mitä käytämme. Tänään suomea, välillä käytämme englantia, mutta englanninkielisestä nimestä saimme hauskemman näköisen logon, niin sen takia se on tuolla esillä. Tosiaan kadonnutta menetelmää etsimässä, eli tässä puheessa käyn nyt jonkin verran läpi sellaista asiaa kuin tieteen metametodologia. Avaan valtaosan näistä termeistä tuossa piakkoin ja on sellaisia ajatuksia melko uskottavastikin, että ei ole mitään yhtä tiettyä tieteen menetelmää olemassa, joten sen takia on tavallaan menetetty tällainen menetelmä ja sitä olemme etsimässä nyt tässä, josko sille kuitenkin korvaaja löytyisi. Tosiaan mun kanssakirjoittajat eivät valitettavasti päässeet erinäistä syistä piti päästä, mutta nyt kävi näin. Tässä on ollut virusaaltoa ja muuta sellaista, niin ihmisiä on tippunut pois kyydistä. Ilmari Hirvonen toivon mukaan pääsee tuossa jonkin ajan kuluttua, kun pääsee aiemmasta sitoumuksestaan vapaaksi, mutta minä edustan näitä kaikkia kavereita nyt tässä. Ja tosiaan tämä on Marcel Proust tässä vasemmalla. Emme keskity kirjallisuuteen millään osin, mutta kun se oli oikeinkin hauska mielestäni nimi tälle esitelmälle, tämä kadonnutta menetelmää etsimässä, mikä on tietysti viittaus Proustin kadonnutta aikaa etsimässä teokseen. Noin, eli aloitetaan siitä, että minkälainen tämmöinen idealisoitu käsitys tieteestä, semmoinen käsitys, mikä niin kuin ehkä esitetään jossain populaaritieteen teoksessa saatetaan esittää. En tiedä, onko tällaisella näkemyksellä enää kuinka paljon kannattajia, voi olla hyvinkin paljon. Ei enää ole kovin aktiivinen kanta ainakaan tieteen filosofian sisällä. Eli tässä on 3 tällaista asiaa tieteestä. Yksi se, että tiede tuottaa varmaa tietoa. Eli se ei ole erehtyväistä, vaan se, jos ei tuota, niin vähintäänkin tähtää täyteen varmuuteen. Tiede on objektiivista jossain todella vahvassa mielessä. Se ei liity mitenkään, tieteen tuotokset ei liity mitenkään millään merkittävällä tavalla niihin ihmisiin ja instituutioihin, jotka sitä tekee esimerkiksi.
eikä ne ole näkökulmariippuvaisia eikä mitään sellaista. Ja sitten tämä kolmas, eli on olemassa yksi oikea tieteellinen menetelmä. Voi olla, että muitakin menetelmiä käytetään, mutta tällainen yksi on tai ainakin pitäisi olla olemassa. Nämä tosiaan, katsotaanpas mitä seuraa. No ensimmäisenä nykytieteen filosofian hyvinkin laajasti otettu käsitys on se, että ei ole mitään yhtä tieteen menetelmää. Toki on menetelmiä, joita tieteissä käytetään, mutta ei ole mitään yhtä. Eli kysymys siitä, että mikä metodi yhdistää matematiikkaa, kemiaa, taloustiedettä, arkeologiaa, psykologiaa, antropologiaa, kirjallisuustiedettä, voidaan jatkaa listaa. Ja yleisesti hyväksytty vastaus ja melko intuitiivinen jossain mielessä, että ei ole sellaista asiaa, mikä yhdistäisi antropologiaa ja kemiaa. Ja vielä lisäksi psykologiaa ja vielä lisäksi arkeologiaa ainakaan. Sitten on toinen, tämä on niin kuin tämmöinen, niin kuin sanotaan tälleen hienosti synkroninen kysymys, eli samanaikaisesti harjoitettuja tieteitä, nykytilannetta yhdistääkö mikään. No sitten me voidaan esittää tämmöinen diakroninen, eli ajassa eteen taaksepäin kulkeva. Eli yhdistääkö joku metodi 1200-luvun fysiikkaa, mikä on ollut melko aristoteellista luonteeltaan, ja nykyfysiikkaa, mikä taas ei ole. No vaikuttaisi, että tässäkin on se tilanne, että ei ne oikeastaan ajan metodeja niin kuin aristoteelikot ei ihan kauheasti tehnyt edes kokeita, ja saati systemaattisia kokeita, ja ne ei missään nimessä se ollut matematisoitua. Et toki aristoteellinen tai Ptolemaioksen tähtitiede oli kyllä matematisoitua, mutta se tavallaan muu fysiikka ei ollut. Ja yhdistääkö edes metodeissa mikään matemaattista logiikkaa ja aristoteellista logiikkaa? Ja tämäkään ei ole mitenkään selvä. Esimerkiksi todistuksen käsitettä sellaisena, kun nykyisessä matemaattisessa logiikassa tunnetaan, ei tunnettu aristoteellisen logiikan aikana. Ja sen lisäksi ei myöskään ollut sellaista asiaa tai sellaista erottelua, mikä nykyisin logiikassa tehdään syntaksin ja semantiikan välille, eli sen puhtaan muodon ja sitten totuusarvojen välillä tehtyä eroa ei ollut. Siis tästä tuntui seuraavan, että puhe tieteen menetelmästä on harhaanjohtavaa, koska ei ole mitään yhtä menetelmää. No, kuitenkin vaikuttaisi, että jotain periaatteita jaetaan siinä, miten tiedettä tehdään kautta näiden linjojen. Yksi hyvin tärkeä esimerkki, että tutkijat pyrkivät perustelemaan väitteensä ja arvioimaan muiden tutkijoiden töitä, omaa työtään, jollain yhdessä jaetulla standardeilla. Joten vaikka ei ole yhtä menetelmää, näyttäisi vahvasti siltä, että olisi ainakin jotain yhteisiä metametodologisia periaatteita. No mitä metametodologia on? No se on tavallaan metodologia metodologian valitsemiseen jossain mielessä. Se meta vaan tarkoittaa sitä, että käsitellään sitä asiaa vielä vähän kauempaa katsoen. Ei vähän niin kuin silleen, ehkä turhan vaikea sana, mutta myös toisaalta tarkka. Onko tämä metametodologia ja onko se käytössä oleva termi? On. Se ei kauhean laajasti, mutta ei ole ihan tätä varten keksitty. Tai suomen kielestä itse asiassa en tiedä, mutta englannin kielellä ainakin. Tässä on se, että tieteen filosofiaan tapahtuu hyvin vähäisissä määrin suomeksi. Sitä tehdään jonkin verran, mutta täälläkin tehty tieteen filosofia tehdään hyvin, hyvin suurelta osin englanniksi. Ei välttämättä hyvä asia, mutta näin se on. No niin, me Helsingin piirin väki sanomme, että asia, mitä kutsumme tiedolliseksi arvioitavuudeksi tai episteemiseksi arvioitavuudeksi niille, jotka haluavat käyttää sivistyssanoja, niin on osa tätä tieteen metodologiaa. Ja tämmöinen tiedollinen arvioitavuus yhdistää kaikkea tiedettä. Jokaisella tieteenalalla on sääntöjä ja
muut tutkijat niillä aloilla ja niiden alojen ulkopuolella pystyvät arvioimaan, että onko näiden sääntöjen mukaan toimittu siinä, miten asioita oikeutetaan, perustellaan, miten tutkimusta suoritetaan. Ja yleisesti tilanne on se, että pyritään noudattamaan jotain hyvän päättelyn ja argumentaation yleisiä periaatteita. No, mitä tarvitaan, että voi olla tällaisen tiedollinen arvioitavuus, voi toteutua? No, se tarkoittaa sitä, että meillä pitää olla jonkinlaisen pääsy tai saanti niihin väitteisiin, mitä sanotaan, ja myös niihin metodeihin, joten käyttää. Eli pitää olla joku keino tarkistaa, että jos joku väittää jonkun väitteen, niin pitää olla keino tarkistaa se, että pitääkö tämä väite paikkaansa vai ei. Ja nyt sellaisia asioita tietysti voisi tuntua, että eikö se nyt aina ole näin, mutta jos minä vaikka sanoisin, että minä tiedän, että jonkun kaukaisen planeetan ytimessä asuu keijuja, niin mutta mä en suostu mitenkään kertoa, miten minä tiedän sen. Niin tuntuu, että mä oon nyt semmoisessa tilanteessa, että mä en ole antanut mitään tiedollista pääsyä tämän väitteen arvioiseen kenellekään muulle. Joten se pitää olla joku semmoinen asia, että se on jossain määrin julkisesti tai jaetusti arvioitavissa. Ja tästä päästäänkin eteenpäin kätevästi. Eli tieteessä arvioiduvuuden on oltava intersubjektiivista. Ei se pitää olla jaettavissa muiden tiedettä harjoittavien ihmisten ja muidenkin toki kanssa. Eli kun tehdään jotain, niin se ei riitä voi olla, että teologiassa vaikka riittää henkilökohtainen ilmestys sille, että saa olla vakuuttunut, mutta tiede ei toimi siten. Tieteessä sen pitää olla joku asia, mikä pystytään jakamaan julkisesti. Se pitää olla kaikkien, jotka haluavat tarkastella tilannetta, että onko se näin, menikö se näin, niin heidän pitää pystyä arvioimaan sitä. Eli kaikkien mahdollisten subjektien pitää pystyä arvioimaan, on se ajatus tässä taustalla. Ja tosiaan, jos on jotain, sikäli kun on olemassa jotain sellaista asiaa kuin täysin yksityinen tieto, eli vaikka joku ilmestys, mitä muut eivät pysty tarkistelemaan, niin se ei ole intersubjektiivisesti tarkastettavissa, ja täten sellainen asia ei valitettavasti pysty olemaan osa tiedettä. Me olemme itse melko lailla vakuuttuneita siitä, että yksilö itsekään ei pysty tällaisissa tilanteissa tarkistamaan sitä, että tietääkö hän vai onko tässä mennyt jotain vaikka hänen kognitiivisessa kyvykkyyksessään pieleen, mutta sillä ei ole tämän kyseisen esityksen kannalta väliä. Nyt me puhumme vain tieteestä, emme epistemologiasta yleisemmin. Joten sitten meillä on vielä lisää tällaista metametodologiaa, mikä liittyy samaan tilanteeseen. Kontrastivismi. Siinä on taas sivistyssana, eli kyse on erojen tekemisestä. Eli pitää pystyä tehdä joku ero sen välille, että pitääkö näkemys paikkansa vai ei. Eli tämmöisiä kysymyksiä, joihin pitää pystyä vastaamaan jonkun väitteen pohjalta. Joku väite X tuolla, niin kuin filosofeilla on tapana käyttää jotain tuollaista muuttujaa, semmoisen väitteen, mitä ei vielä haluta spesifioida. On kyse väitteistä yleisesti, ei jostain tietystä väitteestä. Eli miten asiat olisivat, mikäli tämä joku väite X pitäisi paikkansa, ja toisaalta miten asiat olisivat, jos se ei pitäisi paikkaansa. Eli näiden kahden vaihtoehdon, sen, että väite on tosi ja se, että väite on epätosi, niin välillä pitää olla joku ero, että se on mielenkiintoinen väite. Eli miten nämä, ja jopa se, että miten nämä eroavat käytännössä. Koska aina voidaan keksiä joku
ero, mikä ei ole millään tavalla koeteltavissa, mihin meillä ei ole minkään kaltaista pääsyä. Kellään muulla tai meillä itselläkään ei ole mitään pääsyä, ja silloin tällaiset asiat eivät, väitämme, ole tieteen kannalta kiinnostavia. Eli mikäli tilanne näyttää ihan samalle, oliko niin, että television sisällä on pieniä henkilöitä esittämässä sitä näytöstä tai ei, niin silloin niiden pienten veijareiden sinne postuloiminen ei tee mitään työtä. Sillä ei ole mitään eroa silloin, jos me ei pystytä erikseen avaamaan ja katsomaan, onko siellä niitä, jos ne vaikka postuloidaan niin pieneksi, että mikään mahdollinen mittalaite ei niitä pysty ikinä sieltä näkemään, mutta kyllähän ne nyt siellä kuitenkin on. Ja toisella puolella meillä on teoria, joka pystyy vallan hyvin selittämään, että miten se kuva sieltä studiosta välittyy TV-vastaanottimeen, ilman että tällaisia tarvitsee postuloida. Niin silloin tuntuu, että sellainen väite ei pysty tekemään mitään hyödyllistä työtä meidän tiedollisissa käytännöissä. Ja tosiaan tässä tämä vaatimus, että tämä ei ainoastaan tätä eroa pidä olla tehtävissä väitteiden totuuden ja epätotuuden välillä, paikkansa pitämisen ja paikkansa pitämättömyyden, vaan että tämän eron tosiaan pitää olla intersubjektiivisesti tarkasteltavissa. Eli muu tutkimusyhteisö pystyy tarkistamaan, että onko todella näin vai ei. Että onko tällainen ero oikeasti olemassa näiden asioiden välillä. No, sitten on vielä yksi osa tätä rakennelmaa, mikä on se, että mielivaltaisuuden välttäminen. Eli pyritään välttämään sitä, että otettaisiin oletuksia tai jotain väitteitä, jotka on tyystin mielivaltaisia. Eli ei vaan vedetä asioita hatusta, vaan sen takia, että niitä on kiva vetää. Koska ihan näin pragmaattisestikin, jos mielivaltaisesti saa väittää ilman mitään perusteluja asioita, niin voi välttää ihan mitä tahansa. Ja silloin voi väittää sekä jonkun väitteen että sen kiellon. Ja molemmista, jos on samat seuraamukset, niin sitten sillä ei tietenkään ole mitään väliä. Jos niillä on eri seuraamukset, no sittenhän me itse asiassa ei tehty täysin mielivaltaista väittämää, vaan silloin se oli joku, millä oli väliä. Ja myöskään metodit eivät saa olla tyystin mielivaltaisia, koska mielivaltaiset metodit eivät tuota luotettavasti mitään järkeviä tuloksia. Ja myöskään oikeuttamiskäytännöt, eli päättelysäännöt vaikkapa, eli miten päätellään asioista toiseen, niin ei myöskään saa olla mielivaltaisia. Koska jos ne saisivat olla, niin mitä tahansa voisi perustella millä tahansa. Nyt totta kai tieteessähän tehdään oletuksia. Kaikki varmasti tietävät, että tieteessä tehdään oletuksia ja niitä ei aina ole pystytty aivan ehkä loppuun asti perustelemaan, mutta oletuksia tehdään. Mutta ne eivät silti ole mielivaltaisia. Ja tuossa on sitten ensimmäinen kuva filosofista. Kyseessä on fyysikko ja filosofi Philipp Frank Itävallasta. Hän oli Wienin piirin jäsen ja tieteen filosofi. Ja Frank argumentoi, että tieteen oletusten käyttämisen oikeuttaa niiden toimivuus. Eli se, että tieteen oletukset, niitä ei tarvitse olettaa mitenkään metafyysisesti jotain rakennetta maailmalle, vaan se riittää, että kun tiettyjä oletuksia käytetään, niin niiden avulla voidaan johtaa seuraamuksia ja nämä voidaan tarkistaa. Ja sikäli kun nämä tällaiset oletukset eivät toimi, niistä luovutaan, tai jos löydetään parempia oletuksia, niin kuin on käynyt aikojen saatossa, on huomattu, että täysin euklidinen avaruus ei välttämättä olekaan oikea avaruus fysiikalle.
tiedän, että jotkut saattavat olla eri mieltä, mutta se on melko konsensusnäkemys, niin silloin on luovuttu ajatuksesta, että tämä tapahtuu euklidisessa avaruudessa, on siirretty ei-euklidisiin avaruuksiin esimerkiksi. Eli niistä voidaan, ja samoin ajatukset aineen rakenteesta, siihen liittyvät olettamat ovat muuttuneet melko paljon sen jälkeen, kun Planck kehitti kvanttihypoteesinsa. Eli tosiaan, eli näistä oletuksia tehdään, mutta niitä arvioidaan niiden toimivuuden perusteella ja niitä ollaan valmiita korvaamaan ja muokkaamaan tarpeen vaatiessa. No sitten tietysti olen puhunut aika paljon tieteen sosiaalista, olen puhunut aika paljon tieteen tämmöisestä intersubjektiivisesta oikeutuksesta, mistä me pääsemme tieteen sosiaaliseen luonteeseen. Eli siellähän oli se idealisoitu kuva tieteestä, missä oli tämmöinen joku voimakas objektiivisuus. No sitäkin vastaan on vähemmän yllättäen esitetty kritiikkiä, mutta objektiivisuus tuntuu kuitenkin olevan sellainen kaltainen asia, jonka me haluttaisiin toteutumaan. Että se ei ole mitään mielipiteillä pelaamista tai no kun mä oon tätä mieltä juttua toi tiede, vaan siellä on joku, minkä takia nämä asiat, mitä me kutsutaan tieteeksi, on luotettavia, minkä takia meidän tulisi luottaa niihin. Ja tässä on tieteen filosofi Helen Longino, joka on esittänyt, että tutkimusyhteisö kokonaisuutena tuottaa sen halutun objektiivisuuden, ja tässä on tutkimusyhteisön piirteitä, jotka sen tekevät: tunnistetut kritiikin väylät, vertaisarviointi ja sen kaltaiset asiat, ihan keskustelut kollegojen välillä, muu tämmöinen avoin ajatusten vaihto ja formaalit rakenteet, joita on tehty sitä varten, että kritiikkiä voi tapahtua. Sitten on jaetut standardit, eli sille, miten arvioidaan omaa ja muiden töitä, niin se on mielellään melko julkilausuttujen standardien mukaan tapahtuu. Ja tunnistettujen kritiikin väylien lisäksi tarvitaan tietysti kritiikin vastaanottavaisuus, eli pitää olla, tieteentekijöiden pitää olla valmiita ottamaan myös vastaan kritiikkiä siitä, mitä he ovat sanoneet, mitä ovat tehneet heidän työstään. Ja sitten vielä älyllisen auktoriteetin tasa-arvoisuus, mikä tarkoittaa sitä, että kun kaikki ovat osa sitä tutkimusyhteisöä, niin kaikki otetaan sen tutkimusyhteisön osana näin lähtökohtaisesti vakavasti. Sillä ei ajatusten hyvyyden, teorioiden hyvyyden, tieteellisen työn hyvyyden mittari ei ole se, mikä titteli vaikka jollakulla on tai mistä maasta tämä on kotoisin, vaan se, että kuinka hyvin se on perusteltu, kuinka hyvin sen puolesta on argumentoitu, semmoisia ulkoisia mittareita sille, kuin hyvin se työ on tehty. Ne on ne, mitä tulisi käyttää. Ja tämä on hyvin yhtenevä asian kanssa, jota kutsutaan dialektiseksi oikeutuskäsitykseksi. Eli kun halutaan oikeuttaa väitteitä, epistemologiassa on vanha näkemys, tai tieto-opissa vanha näkemys on se, että tieto tulee siitä, että on oikeutettu tosiuskomus. No, tälle on tietysti löydetty vastaesimerkkejä vaikka kuinka paljon, mutta ajatus siitä, että tieto ja oikeutus liittyy kiinteästi toisiinsa, on kuitenkin hyvin tärkeä ajatus. Eli ajatus siitä, että jos haluaa väittää jotain ja haluaa, että muut uskoo siihen, niin pitäisi oikeuttaa se, mitä tekee. Tämä dialektinen voisi olla myös dialoginen, eli se tarkoittaa sitä, että jonkinlaisessa keskustelussa jonkun yleisön kanssa oikeutetaan asiat. Eli tosiaan nykytieteen filosofiassa toi Longinon esittämä ajatus, tai toi Longinon aiempi tämä tavallaan objektiivisuusajatus, ja Longinolla on myös ajatus siitä, että tieteen menestyksen tae on nimenomaan tämän kaltainen sosiaalinen organisaatio. Ja olennaista ei ole vain se, että se loisi jotain yksimielisyyttä, koska sehän niin kuin ihan tunnetusti ei luo aina yksimielisyyttä. Ihmiset on välillä eri mieltä asioista. Mutta se, mitä se mahdollistaa, on se, että me saadaan hyviä oikeutuksia asioille, semmoisia, mitä me voidaan arvioida. Ja
hyviä perusteluja, hyviä oikeutuksia. Tämmöinen oikeuttaminen tosiaan, kuten sanoin, tämmöisen dialektisen oikeutuskäsityksen mukaan tapahtuu aina jollekin yleisölle. Se on tiedeyhteisö, yhteisön jäsenet pyrkivät omia näkemyksiään, omia teorioitaan, omia tutkimustuloksiaan oikeuttamaan muille saman yhteisön jäsenille. Ja jotta tämä voi toimia, niin pitää olla jotain yhdessä jaettuja oletuksia, vaikka tietyn kaltaisen logiikan käyttäminen päättelyssä, tietyn kaltaisen matematiikan käyttäminen asioissa ja sen kaltaisia asioita. Ja sitten asia, jonka lisäämme, on universalismin vaatimus. Eli tieteessä pyritään lähtemään liikkeelle sellaista oletuksesta, joka mahdollisimman moni, ja tämmöisessä ideaalisessa tapauksessa, mihin tuskin ikinä päästään, niin kaikki. Mutta mahdollisimman moni voisivat hyväksyä sen, mistä lähdettiin liikkeelle. Koska jos mahdollisimman moni pystyy ne lähtökohdat jakamaan, niin silloin vaikuttaisi, että se keskustelu siitä, että mitä meidän tulisi uskoa, mitä meidän tulisi pitää tietona, niin on huomattavasti helpompi käydä. No, sitten siellä oli alussa tämä ajatus siitä, että tässä niin kuin idealistisessa tiedekäsityksessä, että tiede tuottaa erehtymätöntä tietoa. No nyt kuitenkin on jo viimeistään Popperin ajoista eteenpäin, mutta väittäisin, että korjaa viimeistään Peircein ajoista eteenpäin. Charles Sanders Peirce, amerikkalainen filosofi ja matemaatikko, toi aikanaan tieteen filosofiaan termin fallibilismi, eli erehtyväisyysismi, mikä on vaikea kääntää järkevästi suomeksi, mutta toivotaan, että se tässä selviää, mitä se tarkoittaa. Eli tarkoittaa, että tiede on erehtyväistä, inhimillinen tieto on erehtyväistä. Ja nyt, kuten tuossa aiemmin jo muutamallakin dialla käytiin läpi, että tieteellinen oikeutus aina lähtee joistain lähtöoletuksista liikkeelle. Joten se on ehdollista näihin lähtöoletuksiin nähden. Jos nämä lähtöoletukset osoittautuvat virheelliseksi, niin niihin nojautuvat tutkimustulokset. Ne ei välttämättä ole vääriä. Se, että me ollaan tehty virheitä matkan varrella tunnetusti, ei tarkoita sitä, että lopputulos on väärä. Päättelysääntöjä voi rikkoa ja silti se tulla toteen lopputulokseen. Tämä ei suoraan tarkoita sitä, että se on väärin, mutta siinä tilanteessa huomaamme, että me emme ole vielä oikeuttaneet niitä väitteitä. Ne voivat toki olla myös väärin. Ja tämä on tärkeä syy sille, minkä takia tiede on fallibilistista, eli erehtyväistä. Ja sitten on vielä tämä toinen hyvin tärkeä syy, mikä on se, että tieteellinen päättely on usein, ei aina, ampliatiivista. Ampliatiivinen nyt on taas sivistyssana, eli avataan se ampliatiivinen päättely. Perinteinen logiikkahan on luonteeltaan deduktiivista. Jos premissit ovat tosia, niin johtopäätös on tosi, jos on päätelty sääntöjen mukaan oikein. Mutta se, mitä tietysti tieteessä tehdään, koska ei pohdita formaaleja systeemejä, vaan tosimaailman asioita, niin joudutaan päättelemään ohi sen, mihin meillä todistusaineisto riittää, jos halutaan saada jotain yleistyksiä aikaiseksi. Eli joudutaan päättelemään laajemmalle, kun havaintoaineisto tai vastaava suoraan kykenee tukemaan, mutta sitten meille tulee tämä Russellin kanan ongelma, että Russellin kana katsoo, että onpas toi Russell mukava tyyppi, kun se ruokkii mua joka päivä. Ja sitten tuleekin se päivä, kun ajetaan syödä se kana. Sepä ei ollutkaan enää hyvä tyyppi. Että siellä on tehty tämmöinen induktiivinen päättely, että aina kun toi tulee tänne, niin mulle käy hyvin. Niin se ei ollutkaan pätevä. Niin tämmöinen on tietysti aina paljon. Tämän kaltainen päättely voi aina ollakin mennyt pieleen. Ja jopa logiikassa ja puhtaassa matematiikassa on se tilanne, että siellä on inhimillisenä toimijoina olemme voineet tehdä virheen siellä matkan varrella. Vaikka ne säännöt olisivat semmoisia, se päättely itsessään olisi deduktiivista, eikä laajentaisi tietoa ohi sen, mitä tavallaan jo oli, niin siitä huolimatta virheitä tapahtuu vielä päälle. Tämä on vielä
yksi syy, minkä takia tämä on fallibilistista. Jopa nykyisin, kun tietokoneella tehdään todistuksia, niin siinäkin on se ongelma, että siellä voi olla koodausvirhe jossain. Tai siellä voi olla niin kuin sanotaan rautatason virhe, eli siinä tietokoneessa laitteena voi olla joku systemaattinen virhe, mikä johtaa siihen, että siellä tulee virheitä. Ja tämä johtaa siihen, että kaikki tieteellinen tieto, mukaan lukien matemaattinen ja looginen tieto, on periaatteen tasolla kumoutuvaa. Voi tulla uusia havaintoja, teoreettisia työkaluja, käytännöllisiä työkaluja, jotka osoittaa aiemman käsityksen vääräksi. Ja nyt tosiaan objektiivisuus. Eli sitähän vähän tuossa jo sivuttiin Longinon yhteydessä ja dialektisen oikeutuskäsityksen. Ja minkä takia nykyisin katsotaan, että vaikuttaa siltä, että tiede ei ole semmoisessa vanhassa kunnon mielessä objektiivista. Ja se johtuu siitä, että sitä tekee kognitiivisesti rajalliset henkilöt, vaikka kuinka fiksuja olisivat fiksuimmat heistä. Ja heillä on aina yksilöllisiä kulttuurillisia vinoumia. Ja myös yhteisöillä, tiedeyhteisöt mukaan lukien, on yhteisiä jaettuja vinoumia. Ja nämä vinoumat eivät tarkoita ainoastaan ongelmia sen suhteen, että ne voi ohjata tutkimustulosten suottamista huonoon suuntaan, vaan ne voi myös johtaa siihen, että ei tutkita kaikkia sellaisia asioita, mitä olisi hyvä tutkia. Mutta tässä tullaan tähän aiemmin esittämääni intersubjektiivisuuden ja universaalisuuden vaatimukseen. Eli jos intersubjektiivisuuden vaatimus on, pystyttäisiin jakamaan nämä asiat, niin se on itsessään, muut tulee tarkistaa sen työn, mitä ollaan tehty. Muut yhteisöt tulee tarkistamaan sen työn, mitä meidän yhteisö on tehnyt. Ja sitten tämä universaalisuuden vaatimus, että mahdollisimman laaja joukko ihmisiä kutsutaan tekemään tätä tarkistusta, pohtimaan sitä, että onko tämä mennyt hyvin. Ja tämä on väitteemme, että tästä tieteen objektiivisuudessa on olennaisesti kyse. Sitä, että me pyritään välttämään yksilöiden ja yhteisöjen vinoumien vaikutusta siihen, mitä tutkitaan, miten tutkitaan, miksi tutkitaan. Eli yritetään saada mahdollisimman laaja joukko mukaan tähän tärkeään tiedolliseen projektiin, mikä on kokonaisuutenaan tiede. Ja sitten, koska aina pitää sanoa jotain, jos tähän mennessä ei ole sanonut mitään kiistanalaista, niin aina pitää varmistaa, että sanoo jotain kiistanalaista. Niin Helsingin piirin keskeinen väite siis on se, että tiede toimii ja edistyy noiden aiemmin esitettyjen periaatteiden ansiosta. Sen ansiosta, että vaaditaan, että asioihin tulee olla tiedollinen saanti, väitteiden tulee tehdä erotteluja, jotka on käytännön tasolla tarkistettavissa, sen, että pitää olla intersubjektiivinen saanti asioihin ja sen, että hyväksytään asioiden fallibilismi. Niin ja että käytetään tämmöistä dialektisesti tapahtuvaa oikeutusta, eli oikeutus ei tapahdu yksilölle itselleen, vaan yksilöiden ja yhteisöjen välillä käydyssä dialogissa. Ja tämä osa näistä ainakin väitteistä varmaan tuntuu lähes itsestäänselviltä. Eli tuskin kukaan epäilee sitä, että tieteen on toimittava sillä, että asioita jaetaan, väitteet, todistusaineistoa, kaikkea tämmöistä jaetaan. Mutta on kuitenkin sellainen tilanne, että merkittävä osa filosofiasta ja uskonnollista käsityksistä ei ole oikeutettuja näiden asioiden valossa. En tietenkään sano, että välttämättä tarvitsee olla, mutta ei kuitenkaan ole. Eli jos on esimerkiksi uskonnollisia käsityksiä, jotka perustuu henkilökohtaiseen ilmestykseen, niin ne eivät täytä näitä kriteerejä. Ja samoin, jos on filosofisia näkemyksiä, niin kuten on esimerkiksi metafysiikan sisällä, jotka perustuu asioihin, jotka on periaatteellisesti laskettu meidän epistemisen tiedollisen pääsemme ulkopuolelle. Jotain metafyysisiä alkioita, joista ei voi oikein saada mitään tietoa, niin se ei täytä tämmöistä niin kuin, tiedollisen päädyn vaatimusta. Ja esimerkiksi metafysiikassa on ollut ja valitettavasti osassa epistemologiaa taipumus puhua sellaista asioista kuin mahdolliset maailmat. Sinänsä hyvin formaalisti määritelty juttu, mutta
mutta sitten käytännön tasolla ne stipuloidaan ja silloin ne on mielivaltaisesti annettu niiden ominaisuudet, eikä ole mitään keinoa. Ehdoton identiteetti tällaisten maailmojen välillä on pääsääntöisesti vain stipuloitu asia. Se vaan sanotaan, että nämä kaksi asiaa on identtisiä ilman, että on mitään syvempää kertomusta kerrottavana. Eli siellä on tällaisia asioita vastaan rikkoo monet filosofiset käytänteet. Ja tämä on tämä eniten tietysti varmaan kiistanalainen väite, että filosofian tulisi käyttää samoja metametodologisia periaatteita, näitä, jotka tässä edellä esitin, kuin mitä tiede käyttää, mikäli filosofia haluaa olla osa tiedollisia pyrkimyksiä, mikäli filosofia haluaa tuottaa jotain sellaista, mikä on pysyvää. Ja uskontoon ei ota kantaa. Uskonto saa hoitaa asiansa minun puolestani niin kuin haluaa. Ihan niin kiistalliseksi en aio nyt lähteä. Joten vielä summataan tässä pitkän suorinani lopuksi. Tiede on sosiaalista argumentaatiota. Eli tieteessä on yleisesti hyväksytty tiettyjä hyvin yleisiä ja hyvän argumentaation periaatteita, joita on voitava soveltaa sosiaalisesti, ja näin siellä tapahtuu. Siellä on kaiken maailman ajatuksia, on tieteellisiä konferensseja, on vertaisarviointia, on kaikkea muuta tämmöistä, missä nimenomaan sosiaalinen yhteisö keskenään puhuu asioista ja kirjoittaa asioista. Mutta tiede on ehdollista. Se riippuu siitä, mitä me olemme jossain mielessä olettaneet, vaikka niitä oletuksia itseään myös tarkistellaan ja niitä muutetaan. Mutta just se, että kun niitä tarkastellaan ja muutetaan, niin osoittaa sen, että se on erehtyväistä. Ja se työ, mitä objektiivisuuden vaatimus tieteessä tekee, tulee intersubjektiivisen arvioitavuuden ja universalismin kautta. Ja sitten lopulta tämä metafilosofinen pointti, eli ajatus filosofiasta. Niin filosofiassa vaikuttaisi, että ei aina noudateta, voi olla jopa, ettei usein noudateta tällaista tieteellistä metametodologiaa, mutta sanomme, että näin kuitenkin siellä tulisi tehdä. Ja sitten avaan kentän keskustelua. Joo, kiitos tosiaan tästä vapaasta johdannosta tässä. Mentiin asian ytimiin ja esitettiin tietty määrä ydinkohtia, miten perustelut on helposti edetään muutenkin tässä. Tässä nehän tietysti oli varsin yhtäpitäviä ja tietysti pitempiaikaisen jo tuommoisen filosofisen keskustelun suhteen Suomessa, niin mitä Niiniluodonkin esittänyt, mutta kysyisin, että miten tuo tieteen autonomia sitten liittyy näihin sinun esittämiin faktoihin, varmaan se siihen korreloituu, mutta voitko hieman siitä sanoa, kuinka tärkeää se on? Tieteen autonomia on sellainen asia, mikä siis jos nyt ajatellaan, että jos tiede otettaisiin tiukempaan vaikka valtiolliseen kontrolliin, niin siinä on silloin heti riski, että nämä ei pääse toteutumaan. Tilanne, missä pohditaan sitä niin kuin tiedollisten arvojen toteutumista, vaan oikeutukset saattaa siinä tilanteessa siirtyä enemmän poliittiseksi. Se on tässä tietysti jos ehkä pitänyt avata hieman selkeämmin sitä, että tosiaan kyse on tiedollisesta projektista eikä se mitä, että pyritään vaikka kasvattamaan kansantaloutta tai muuta tällaista. Ja tieteen autonomia varmistaa sitä, mistä tavallaan puhuin objektiivisuutena, eli nimenomaan sitä,
vinoumat ja muut sellaiset asiat eivät, oli ne sitten poliittisia tai mitä hyvänsä, niin eivät pääse vaikuttamaan. Ja myös se, että auktoriteetti on tavallaan välinen auktoriteetti on tieteessä tasa-arvoista pitäisi olla, eli kaikkien sana on lähtökohtaisesti yhtä arvokas. Ja heti jos tiede menettää autonomiansa, eli joku ulkopuolelta sanoo, että miten pitäisi tehdä, niin tämä arvo ei ainakaan pääse toteutumaan. Ja siinä tilanteessa jollain on de facto enemmän sananvaltaa. Totta kai nytkään ei olla niin auvoisessa maailmassa. Tiederahoitushan hyvin voimakkaasti muokkaa sitä, mihin suuntaan tutkimus tapahtuu. Ja että niillä aloilla, millä tutkimus on kallista, niin se voi muokkaa sitä erittäin syvästi. Niillä alueilla, joissa se on halpaa, niin tieteen filosofiassa, niin se ei samalla tavalla tietenkään siihen vaikuta, kun toiset niistä tekee sitä vapaa-ajallaan. Mutta koska sitä pystyy tekemään, ei tarvitse kuin kirjastokortin käytännössä, että pystyy pääsemään tutkimusmateriaalinsa käsiksi. Mutta se on tosiaan, tieteen autonomisuus on hyvin tärkeä kysymys ja se olisi ehkä ollut hyvä jopa jossain määrin nostaa esille. Kiitos. Joo, kiitoksia. Kiitos. Joo, niin lähtiin tässä alkuun tämän autonomian kautta ja täällä on yleisökysymyksiä muutama ja tullut ainakin Paavo Pylkkä. Hyvä. Onko tuonnekin? Voiko tuonne? Joo. Niin se menee mikkiin. Jos... Ne sinne, niin saadaan oikein. No niin. Tyyliä. Hyvä, joo. No niin, kiitoksia. Tämä oli hyvin selkeä ja ollaan tietysti näistä Ilkan kanssa aikaisemminkin puhuttu, mutta mä ajattelin, että se voisi olla ihan kiinnostavaa. Niin kysymys tästä niin kuin näiden ei-havaittavien entiteettien postuloimisesta, että missä määrin tavallaan suosittelette, että sitä saa tehdä ja ikään kuin kuinka pian, millä aikataululla sitten pitäisi sitä empiriaa saada, jolla sitten päästään niin kuin testaamaan. Ja tämä ehkä liittyy laajemmin siihen, kun monet pitää hyvänä tällaista kuin päättely parhaaseen selitykseen, eli inference to the best explanation, eli aina jos me ollaan tilanteessa, mikä näyttää hiukan mystiseltä tai vaikeasti ymmärrettävältä, niin sitten postuloidaan joku semmoinen asia, ei havaittava asia mahdollisesti, joka sitten selittää tämän. Ja mä oon myös ymmärtänyt, että ehkä Helsingin piirissä tämä IBE, eli päättely parhaaseen selitykseen, ei ole ihan semmoinen niin kuin menetelmistä rakkain teille. Niin tätä mä ajattelin, että jos avaisit, koska mä luulen, että se kiinnostaa myöskin Abrilia ja muitakin. Joo, siis tuossa on nyt heti, koska ne filosofit tykkää tehdä erotteluja, niin aloitetaan tekemällä erottelu. Tuossa heti oli tämä ei-havaittavat asiat, niin kuin entiteetit jonkinlaiset. Niin niitähän nyt on ainakin muutama sorttia heti keksittävissä. Yksi on periaatteessa ei-havaittavat. Eli jos joko määritelmällisesti tai johtuen siitä, minkälaiseen systeemiin se upotetaan, on asia, mikä ei kykene tekemään erottelua. Että se niin kuin, ei sikäli niin kuin, ei tee mitään eroa minkään mahdollisen havainnon tasolla se, että pitääkö se, että onko sitä entiteettiä olemassa tai ei. Niin se on pulmallista. Sikäli kun se ei tee mitään muuta kuin vaan tällainen, niin sitten se on luultavasti semmoinen harmiton lisä jotain teoreettista koneistoa, mutta niin kuin semmoisen tuominen mukaan ei ole täten oikeutettua. Nyt jos puhutaan sitten toisessa mielessä ei-havaittavissa olevasta, niin meillä on totta kai mainioita esimerkkejä siitä, että on tietty joukko havaintoja, ja selitetään ne havainnot postuloimalla joku entiteetti. Atomihypoteesi esimerkiksi on sellainen, ja sitten kokonainen planeettakin löydetty näin. Nyt mä olaan itteni, koska mä muistan tähtitieteen niin järkyttävää huonosti. Mä haluan väittää, että niin löydettiin sitten. Se ensin postuloitiin, koska se tarvittiin, että taivaan mekaniikka näyttää meidän aurinkokuntamme kannalta oikealta. Et se, mikä selittäisi parhaiten havainnot, on se, että siellä olisi vielä yksi planeetta, mitä me ei olla nähty. Ja totta kai tämän kaltainen
spekulaatio pitää olla sallittua. Ja voi jopa olla, että ensin pitää tehdä joku spekulaatio, jolla ei ole mitään, ei pystytä antamaan mitään keinoa, että miten se havaittaisi, että onko tämä näin tai jollain toisella tavalla. Ja se on sitten vaikea kysymys, että missä vaiheessa pitäisi puhaltaa peli poikki ja sanoa, että eikä nyt tämän kanssa ole leikitty ihan tarpeeksi. Sama strategia tietysti petti. Vulkanusplaneetta postuloitiin selittämään Merkuriuksen periheli, eksentrisyys. No sitä ei löytynytkään. Selitys löytyi vallan muualta. Valtaosa selitystä löytyi muiden planeettojen olemassa olevien vaikutusta. Laskettiin riittävän tarkasti ja loppu selittyi sitten yleisen suhteellisuusteorian tekemällä korjauksella. Tämä oli hyvä esimerkki sikäli, että 2 viikkoa sitten tätä jauhettiin täällä aika tarkkaan, mutta sä tiedät tähtitieteestä aika paljon. Onko Paavolla tähän jotain jatkokysymystä vai niin seuraavalla yleisesti? No ei, ehkä mä sitä ajattelin vielä siitä, että onko sitten tällaista, onko ylipäätään tämä menetelmä niin kuin päättely parhaaseen selitykseen niin kuin sellainen, koska aika monet kuitenkin pitää sitä hyvin arvokkaana ja vähän niin kuin itsestäänselvänä ja sitten se on taas se niin kuin kiinnostavaa, että millaista kritiikkiä sitä vastaan voidaan ikään kuin menetelmänä esittää. Enkä nyt tarkoita keijokaisia telkkarissa, vaan jotain vielä ehkä tietyllä tavalla ehkä lähempänä sitten, mitä tieteentekijät puuhastelee. Joo, annoin tuossa puheessa ei tehdäkseni jonkun asian sinänsä nauranalaiseksi, vaan sen takia, että en vaimossakaan taho kenenkään suosikkiteorian päälle, niin annoin naurettavia esimerkkejä. Ja se ei välttämättä olisi pitänyt ehkä miettiä ennakkoon jotain vähän parempia. Mutta päättely parhaaseen selitykseen on toki yksi ampliatiivisen päättelyn muodoista, ja tieteessä käytetään ampliatiivista päättelyä. Sehän päämuodot on niin sanottu induktio ja abduktio. Induktio on se, että yleistetään siitä, että meillä on joku sarja havaintoja ja sitten yleistetään niistä jollain tavalla. Se, että niin kuin, no, tähän mennessä on käynyt näin käy aina tyylisesti niin kuin karkeimmillaan. Toki se on paljon monimutkaisempia ne tavat, miten se päättely käytännössä tehdään tiedettä tehtäessä. Ja sitten toinen on tämä myös Charles Sanders Peircein käsitteenä tuoma abduktiivinen päättely, missä taas sen päätellään tavallaan taaksepäin. Jos X niin Y on se on tavallaan se muoto, mikä otetaan, ja sitten nähdään Y, no täten X. Tämähän ei formaalisti päde, koska joku muukin voi olla siellä mutta tämä on se ajatus, minkä päällä sitten tämä päättely parhaaseen selitykseen rakentuu tämän abduktion ajatuksen päälle, eli siihen, että joku hypoteettinen asia selittäisi, minkä takia me nähdään, miten tämä on. Ja tämmöisiä voi tietysti olla paljon, näitä voi keksiä vaikka kuinka paljon, mutta ajatus päättyy parhaaseen selitykseen. Nyt meillä on yksi semmoinen malli, yksi semmoinen teoria, yksi semmoinen entiteetti, mikä olisi just paras tämän tekemisessä. Ja onko silloin kohtuullista päätellä tänne päin? Ja mä sanoisin, että se on hyvin, hyvin tapauskohtainen kysymys. Se on hyvin vaikea sanoa tämän, koska nyt jos mä sanoisin, että no ei kun toi on formaali virhepäätelmä, niin sitä ei saa tehdä. Niin se ei tunnu olevan kauhean kohtuullista, koska sitten sen jälkeen joku sanoo, että se induktiivinen päättely oli formaali virhepäätelmä, joten siihen ainakaan ei vedota. Joten tässä sitten on esimerkiksi tieteen filosofi Bosman Fraasen on vedonnut tällaiseen bad lot, eli huono joukko argumenttiin. Että entä jos me ollaan löydetty vaikka 5 eri hypoteesia, mitkä voisi selittää havainnon. Kaikki niistä on itse asiassa ihan surkeita. Yksikään niistä ei pääse lähellekään sitä, mitä asiat on. Niin minkä takia se yksi näistä sattuu olemaan paras, pitäisi saada meitä ensinkään vakuuttumaan siitä, että hyväksytään tämä paras näistä. Se on paras siitä huonosta joukosta. Mutta se on tosiaan niin kuin, se on. Ja siellä on myös semmoinen kysymys, että mitä tarkoittaa paras selitys? No, tässä on nyt 2 ongelmaa, sanottiin, mitä tarkoittaa, että joku on paras selitys ja se, mitä tarkoittaa, että joku on selitys. Että onko se selitys asialle, että se seuraa jostain toisesta asiasta, niin onko se ensimmäinen selitys
kaikki se on se, mitä tässä haetaan, mutta sitten myös se, että mitä se paras on, se vaatii heti, että meillä on jotain kriteeristöä ja lasketaan silleen, että minkä takia yksi selitys valitaan paremmaksi selitykseksi kuin joku toinen selitys. No se voi olla esimerkiksi yhtenevä jonkun muun teorian kanssa, niin muun tieteen kanssa jotain tämmöistä. Ei nyt käydä postuloimaan sinne asioita, mitkä on täysin vieraita kaikille tälle muulle jutulle, jos me voitaisiin yrittää postuloida asia, joka ei ole yhtään outo tästä näkökulmasta. Mutta siellä jää kuitenkin semmoinen kevyen subjektiivisen oloinen fiilis, mutta kyllä toi pitäisi tietysti olla semmoinen asia, mikä sitten niin kuin lähtökohtaisesti niin kuin neuvotellaan sen relevantin osan tiedeyhteisöstä sisällä, että onko tämä semmoinen asia, mikä on hyödyllinen vai ei. Ja vielä viimeinen kysymys, sitten menen takaisin. Niin tässä samassa yhteydessä ehkä, että nythän tiedät ehkä, että Richard David tai David, mä en tiedä miten lausutaan Tukholman yliopistossa, niin on kirjoittanut kirjan tästä sääteorian filosofiasta ja pohtii sitäkin vaihtoehtoa, että fysiikka ei ole enää empiirinen tiede, koska me niin kuin tämmöinen sääteorialla valtavasti yhteisöllisesti tutkitaan. Todella joku väitti mulle edelleen, että se on edelleen suurin, niin kuin eniten rahoitettu fysiikan, tämmöisen teoreettisen fysiikan tutkimusala tällä hetkellä. Ja siitä kuitenkin näyttää, että siinä nimenomaan se empiria ehkä ei ole, eikä ole ihan selvä, tuleeko sitä, niin miten sitten taas tämä Helsingin piirin näkökulmasta tämä sääteoria ja nämä Richard Davidin ajatukset teistä näyttää? Säieteoriaa en uskalla käydä arvioimaan mitenkään kauhean syvällisesti, näin julkisesti, yksityisesti kyllä, mutta siis voin sanoa, että sen verran sanon, että olen melko skeptinen sen suhteen, mutta mulla ei ole riittävän hyvää argumenttia, että se kannattaisi julkisesti esittää. Mutta se, mitä Richard David haluaa sanoa, että tehdään jotain tämmöistä jälki-empiirinen tiedefysiikasta, niin se tuntuu mun mielestä sekä hölmölle että vaaralliselle. Siinä ei ole yhtään hänen kanssaan samoilla linjoilla. Kiitos näistä dialogista ja nyt mennään sen verran eteenpäin, että ei kysyjä tarvitse liikaa odottaa. Meillä oli tässä yleisökysymys. Haluatko mennä tuonne mikkiin? Mä voin painoksia joku. Ei ole muuta. On se tärkeä. Joo, ei mulla mä ihan maailmankona näin kysyn filosofian määritelmästä, että jos Schopenhauer sanoo, että maailma on mielteinen, niin onko se filosofia vai onko se runoutta? Joo, toi on filosofian määrittely ei ole kieltämättä mitenkään kauhean helppo asia. Se on, siis aina voi tehdä tämän halpahintaisen määrittelyn, että se on se asia, mitä tapahtuu filosofian laitoksilla, mutta se ei tullut kauhean tyydyttävälle. Ja sitten taas heti kun mennään johonkin tommoseen, mitä vaikka Schopenhauer sanoo tai mitä Hegel tai Kant sanoo filosofiasta, niin sitten on aika paljon filosofia, jotka luultavasti ei ole samaa mieltä siitä, että onko tämä ainakaan tyhjentääkö tämä koko filosofian sisällön. Niin se, että onko nyt sitten Schopenhauer runoutta vai filosofiaa. No varmasti, jos ottaisi jonkun sopivan, jos ottaa filosofialle semmoiset pyrkimykset, semmoiset tavoitteet, kuin mitä minä soisin sille otettavan, niin sellaista filosofiaa se ei olisi se, mitä Schopenhauer tekee. Väittäisin, tai mitä Hegel teki. Mutta en mä myöskään halua sanoa, että tämän takia se ei ole filosofiaa, koska se menee ja tuntuu, että nyt mä määrään liikaa sitä, mitä tämä asia, jota kutsutaan filosofiaksi, saa olla. Mä voin vaan suositella, että hei, tehkää ennemmin tämän kaltaista filosofiaa. Ja voi olla, että se on myös runoutta. Sehän ei tarkoita, etteikö se voisi olla myös filosofiaa. Kun Nietzschekin tuntuu olevan välillä lähempänä runoutta, vaikka Nietzscheä filosofina syvästi arvostankin. Onko sulla tähän jatkokysymystä vai? Ei. Niin, kiitos näistä nyt sitten. Ja tosiaan
Mennään sille kohta. Onko sulle? Joo, se voi. Joo, se on nimesi. No, Timo Heinonen. Joo, Timo Heinonen. Parikin ajatusta tai kysymystä. Opiskelin psykologiaa tässä Helsingin yliopistossa 70-luvun alussa. Psykologia tieteenä oli silloin jotenkin kyseenalaista pikkasen sitä, koska se on humanistinen tiede ja puhuttiin hermeneutiikasta. Ja sitten kun puhutaan mielestä, mielen ymmärtämisestä, niin on hyvin vaikea saada empiiristä tietoa. Tai sitten mentiin johonkin tämmöiseen oppimisteoriaan, johonkin Pavlovin kohdille, että silloin sitten pystytään saamaan suoria havaintoja. Onko tästä päästy yhtään tästä eteenpäin tästä ristiriidasta, mitä tämmöisten luonnontieteiden ja sitten humanististen tieteiden välillä on. Ja toinen ajatus tai kysymys on tämä, että tuosta otsikosta tuli mieleen, että kun kadonnutta menetelmää etsimässä, kun nykyään mediassa on niin paljon kaikkea fake newsia, misinformaatiota, disinformaatiota, väärinformaatiota ja vääristelyä, niin onko tiede ja tieteen metodologia nyt menettänyt asemansa tässä uudessa maailmanjärjestyksessä? Joo, kiitos. Päästiin maailmanjärjestykseen tärkeäseen asiaan. Tein tähän hyvin vastaus. Nopeasti tehdä tai muistiinpanoa, että yritän muistaa vastata kaikkeen. Siis mä en, niin kun, se käsitys, mikä mulla on nykypsykologiasta on hyvinkin sellainen, että se on täysivaltainen tieteen joukon jäsen, mutta mä en tiedä, että kuinka kokonaisvaltainen kuva mulle on päässyt muodostumaan psykologiasta, koska se ei ole mun varsinaista ydinaluetta. Oma tausta on enemmän fysiikassa, mutta ihmistieteet sinänsä ei ole, niin itsessään en näe mitään syytä, mikä tekee olisi tiedeyhteisön täysivaltaisia jäseniä. Siellä on vaan sitten tietysti tämmöisiä pikkumaisia vaatimuksia haluaisin esittää sinne, että pitää tehdä sellaista työtä, mikä on esimerkiksi laajemmin arvioitavissa ja niin edelleen. Mutta niitä tuntuu aika usein tehtävä, jopa kirjallisuustieteessä käsittääkseni kuitenkin perustellaan niitä väitteitä, mitä tehdään vaikka jostain teosesta. Ei se niin kuin hermeneutiikka kuitenkaan ainakaan jää sen yksittäisen tekijän pään sisällä, vaan se pyritään eksplikoimaan, jos olen käsittänyt tilanteen oikein. Tämä ainakin siinä pienessä joukossa, mihin olen itse tutustunut. Ja tuossa asia, minkä aina välillä unohdan sanoa, että kun puhun tieteestä tässä suomen kielen merkityksessä ja saksan Wissenschaft-merkityksessä, eli tämmöisessä eri eurooppalaisessa merkityksessä, missä melkein kaikki, mitä yliopistoissa tehdään, on tiedettä. Ja eikä tämmöisessä angloamerikkalaisessa tavassa, missä sana science, se on jostain syystä päätetty, jos sitä ei millään luonnehdita alkuun, niin on päätetty, että se koskee vain luonnontieteitä ja ehkä jostain ulkoista matematiikkaa, joka tietenkään ei ole luonnontiede, mutta se on sallittu joskus sivujäseneksi. Niin se on unohdan sanoa tämän, kun Suomessa olen tottunut siihen, että kutsumme ihmistieteitä ja luonnontieteitä ja sosiaalitieteitä ja valtiotieteitä kaikkia tieteeksi, niin lähtökohtaisesti nämä ovat kaikki tiedeyhteisön hyviä jäseniä. Mutta sitten oli tämä ikään kuin, mitä mä nyt sanoisin, totuuden jälkeinen aika, niin kuin sitä on kutsuttu tämmöisen tiededenialismin ja tämmöisen niin kuin fake news valeuutisten aikaan ja kaikkien tämmöisten AIlla tehtyjen väännösten, jotka on osa melko uskottavia videomateriaalista ja muuta, niin kyllä sieltä tulee vähän semmoinen kuva, että näin isommassa keskustelussa ja paljon myös puhuttu siitä, meillä Suomessakin ihan korkean tason politiikkaa sanoi, että kaiken maailman dosentteja on kuunneltu tarpeeksi. Niin kyllä se tuntuu, että semmoinen tietty kunnioitus sellaista harkiten tehtyä tiedon etsimistyötä kohtaan, eli tieteellistä työtä kohtaan, niin
toisaalta kunnioitusmenneellä luulen, että voi olla jopa ihan ymmärrys siitä, että mitä on sellainen hyvä tiedonhankintatyö. Että se voi olla, että se puute on, ja voi olla, että sitä ei ikinä ihan kunnolla ollut, me oltiin vaan niin hyvässä tilanteessa, että julkinen keskustelu oli semmoisella tasolla, että vaikutti siltä, että kaikki on tieteen ystäviä, koska ei ollut vielä ihan niin outoja väitteitä ilmoilla, mutta kyllä vähän synkältä näyttää näin niin kuin semmoisen tämmöisen pyrkimyksen rakentaa jotain tieteellistä maailmankäsitystä ja niin kuin suunnalta ja siltä, että josko annettaisiin niin kuin pyrittäisiin selvittämään, miten asiat on, niin kuin päätetään, miten toimitaan. Okei. Oliko Rönnberg siellä? Joo. Jos mä voin puhua täältä. Jos ei mikrofoni. Joo, mutta kun ei tää toimi. Kyllä se toimii. Toimiiko? No nyt toimii. Okei, mutta mua rupesi häiritsee tämä pallivillismi siinä mielessä, että niin kauan kun siis sana tiedehän on 1800-luvulla muistaakseni kehitetty termi, joka on suomalaista tietämistä, ja sillä siis ei se ole sen kummallisempaa. Mutta tämä pallivillismi nyt sitten tarkoittaa sitä, että ihmiskuntahan on koko ikänsä keskustellut tieteestä, ja totta kai tieteeseen kuuluu keskustelu ja eri mieltä oleminen ja väärissä oleminen. Niin täytyykö sitä nyt, pitääkö tulla tänne asti selittämään näin itsestäänselvää asiaa, mikä on ihmiskunnan ongelmana, lahjana ollut koko siinä ajan, kun ollaan ihmisiä. No niin, tämä tästä. Joo. Niin, pikku poleminen kysymys, mutta varmaan siihen kannattaa paneutua kuitenkin. Eli jos käsitin oikein, niin tavallaan asia, jota ei olisi tarvinnut edes mainita jossain mielessä. Eli se on tavallaan niin kuin, että joo, mutta totta kai. Ja mähän sanoin tuossa, että osa näistä asioista ainakin tuntuu itsestäänselviltä varmaan ihmisille, mutta semmoisia käsityksiä on ihan niin sanotusti vakavasti otettavissa piireissä esitetty, että tiedon sinänsä pitäisi olla erehtymätöntä. Eli asia ei voi olla tieto, sitä ei voi laskea joukkoon asioille, jotka on tietoa joukkoon, jos onkin se mahdollisuus, että se on väärässä. Tämä on hämmentävän yleinen näkemys epistemologien joukossa, mikä on valitettavaa, mutta sen takia, ja se voi olla tämä niin kuin oma tausta filosofian sisällä, tiedon kaltaisesta filosofian sisällä, mikä johtaa siihen, että haluaa painottaa sitä, että tieteellinen tieto on luonteeltaan semmoista, että tutkimuksen edistyessä voi olla, että aiempia näkemyksiä kumoutuu. Ja se ei tee siitä silti sen huonompaa asiaa, se tekee sitä hyvän asian, että se on valmis, että ollaan valmiita muuttamaan näkemystä, jos huomataan, että jossain on tapahtunut virhe. Ja siellä on taustalla semmoinen ajatus siitä, että tieteellinen tieto on kuitenkin näin suurin piirtein paras tieto, mitä ihmiskuntana ollaan tuotettu. Ja sitten jos vaaditaan kuitenkin, että tieto toisaalta olisi semmoista täysin erehtymätöntä, niin kuin jotkut tietoa analysoivat ihmiset vaativat, niin sitten me ollaan aika huonossa tilanteessa. Eli tämä on semmoinen retorinen siirto, mikä pelataan siinä pelissä näiden ihmisten kanssa. On tietysti, jos sellaisia ihmisiä ei ole tässä salissa, niin sitten varmasti tuntuu vallan oudolle, että minkä takia koko asia edes nostettiin esiin. Voisiko tuohon saada ihan lyhyt jatkokysymys fallibilismista? Jaa, hetkinen Vai onko siellä? jatkokysymyksenä sitten sulle seuraava. Ole hyvä. Että tähän vielä on se, että tämähän on tieteen filosofiassa kuitenkin vaikea asia, eikö niin? Että sitten jos meillä on joku eksperimentti, joka näyttäisi sitten kyseenalaistavan teoriaa, niin sehän ei, harvoinhan siinä kuitenkaan käy niin, että teoriasta luovutaan. Eli siinä mielessä se on aika, että oletteko tätä niin kuin pohtinut sitten, että kuinka tämän falsifikaation ongelmallisuus? Falsifikaatio on tietysti vielä yksi asia lisää. Eli ajatus falsifikaatiossa on se, että taas Popperelta aikanaan 30-luvulta varmaan ensimmäisen kerran tullut
tullut ajatus siitä, että se mitä tieteessä ei ikinä ikään kuin todisteta mitään, vaan sen sijaan se on vaan juttuja, mitä ei ole vielä kumottu. Ja tieteellisyyden merkki Popperille oli, Popper oli ensimmäisiä ihmisiä, joka oli kiinnostunut, filosofia, joka oli kiinnostunut tekemään jakoa tieteen ja niin sanon pseudotieteen, näennäistieteen välillä. Ja yksi niistä tärkeistä erotteluista Popperin mukaan oli se, että onko tämä kumottavissa periaatteen tasolla. Eli tieteen Popperille piti olla sellaista, että siitä pystytään johtamaan tieteellisestä teoriasta sellaisia seuraamuksia, jotka voitaisiin kokeellisesti osoittaa vääriksi. Ja se on se, mitä tieteentekijöiden pitäisi Popperin näkemykseen aktiivisesti tehdä, yrittää kumota omia näkemyksiä. Ja tosiaan, kuten Paavo totesi, mutta ensinnäkään tämä ei ole se, miten tiedettä tehdään, ja tämä on niin kuvauksena väärä siitä, miten tiedettä tehdään. Ja sitten toinen ongelma on se, että kun kohdataan tämmöinen tapaus, missä piti olla tietty lopputulema, mutta se ei ollutkaan, niin on paljon syitä, minkä takia se ei välttämättä suoraan johda siihen, että teoriasta luovutaan. Yksi syy on se, että aika moni asia, kun tehdään tuommoinen tieteellinen koe, niin aika moni muu asia on voinut mennä pieleen. Eli se ei ole välttämättä onnistunut se koe. Jos sanotaan, että koe ei olekaan onnistunut, tai voi olla, niin silloinhan se ei kumoa sitä. No tämän voi periaatteessa pelata aina, voi lähteä täysin koejärjestelyskeptikoksi. Se ei välttämättä ole kauhean hedelmällistä, mutta se voi periaatteessa aina pelata. Mutta toinen on myös se, että meillä ei välttämättä ole mitään, mitä asettaa tilalle. Ja jos joku teoria, joku malli, joku muu toimii tosi hyvin, niin se olisi outoa heittää pois, vaan se mikä me tietää, että se itse asiassa ei ole täysin oikein. Eli joskus on tämmöisiä syitä pitää kiinni. Niitä on monenlaisia, mutta niin kun, se kysymys fallibilismista ja kysymys falsifikaatiosta ei periaatteessa ole ihan sama kysymys, vaikka ne kyllä toki liippaa sikäli lähellä toisiaan, että Popper oli totta kai myös erittäin tiukka fallibilisti ja nimenomaan oli sitä mieltä, että meidän teoriat itse asiassa ei koskaan ole tosiaan ja on halunnut käyttää semmoisia termejä, mutta se ei ole välttämättä aina hyödyllinen tapa puhua asioista, että tämä on vielä toistaiseksi kumoamaton näkemys. Tuhota perusteellisuutta, mutta nyt on se aika, tuossa Rakkaansi kysyin, niin olisi nimessä, että sanotaan. Nimi on Tiina Koponen ja ikä on 70 elokuussa, joten en ole tiedettä tehnyt muuten kuin katsonut sitä vähän sivusta aikana hallinnossa, niin 30 vuotta sitten olin tuolla akatemiassa ja ollut OPM:ssä. Mutta minulla on sellaisia kysymyksiä lähinnä, että miten vaikuttaa tällä hetkellä todella niin maallikkona katsoa, että ennen väitöskirjat tehtiin vähän eri tavalla, ehkä vähän myöhemmällä iällä ja tehtiin niin kuin teoksia, joilla ei tarkoitus niin kuin tehdä ihan käsikirjaksi tai muuta alalle. Ja nyt ne tehdään niin kuin heti perusopintojen jälkeen ja hyvin, mitä mä sanoisin, niin kuin, osittain tuntuu, että tittelin takia tai se ei ole tai semmoinen, että pääsee vaan eteenpäin, niin miten tieteen käy niin kuin mun mielestä. Ja toinen, että tuntuu, että joka tiedealalla koko ajan tulee niin kuin yksityiskohtaisempaan, että ei edes pyritä opiskelemaan niin siinä alkuvaiheessa saada käsitystä esimerkiksi juridiikassa tai lääketieteessä, niin erikoistutaan ihan heti siitä alkumetreiltä, niin miten eri tieteenalat ensinnäkin keskustelee toistensa kanssa ja miten tieteen sisällä enää, niin kuin, mitä tiede tällä hetkellä sinun mielestä on tai tieteen tekeminen on. Ja tämä on ihan maallikko kysymys. Ihan ajankohtainen varmaan meitä monta askarrutta, mutta jotain. No siis nyt en uskalla väittää olevani tässä kysymyksessä minkään kaltainen asiantuntija, mutta olen itsekin vähintäänkin hämillään siitä, että kuinka vähän nykyisin riittää siihen, että jotain voidaan sun väitöskirjaksi. Nykyisen väitöskirjan normaali muoto hyvin monella alalla on tällainen
löyhästi yhteen sidottu joukko tutkimusartikkeleja. Ja siinäkin sitä määrää on käsittääkseni tiputettu aika rajusti. Joskus mainittiin 5 julkaistua tutkimusartikkelia ja nyt vissiin riittää huomattavasti pienempi määrä toivon mukaan hyväksyttäväksi lähetettyjä. Et se on tippunut se taso siinä melko paljon ja en tiedä vaikuttaako sen laatuun, minkälaista tiedettä tehdään, koska kyllä kaikki nämä ihmiset, jotka päätyy tekemään tiedettä, ne joutuu tekemään saman määrän tutkimusta kuin ne teki aiemminkin. Ettei se tavallaan se vai missä vaiheessa saa sen hauskan hatunuksen, mikä siinä vaihtuu. Mutta se mitä tässä sitten käy, koska sen saa sen hauskan hatun aiemmin, niin siinä voi käydä tietyn kaltainen niin kuin arvolasku sille tittelille toki. Mutta mä en itse, mulla ei toki muista titteliä olekaan, niin mun on helppo puhua, mutta tittelihän ei ole se merkittävin asia sinänsä. Merkittävä on se, että kuinka hyvin osaa alansa, kuinka hyvin tekee työnsä ja niin edelleen. Ne on ne tärkeät kysymykset. Ja vaikuttaa sitten, että on mahdollista, että me ollaan siirtymässä tilanteessa, missä voitiin luottaa siihen, että jollain jostain asiasta tohtoritutkinto, niin se itsessään kertoo, että hän osaa sen asian riittävän hyvin laajasti ja syvästi. Ja voi olla, että laajentumassa tilanteeseen, että tämä ei enää tee sitä, mikä tekee siitä sitten hyvin valitettavan tilanteen, että nyt aletaan olla lähellä sitä, että 20 vuotta sitten ei ollut gradusta riittänyt se, mikä nykyisin riittää väitöskirjaksi. Toki gradut oli ennen aivan liian vaativia laajuudelta, niin se on sitten toinen keskustelu. Mutta se, mihin tästä tietysti päästään kätevästi, on tämä ylierikoistumisen ongelma. Eli se tosiaan ihmisillä ei välttämättä ole edes väitellessään hyvää hallintaa koko omasta alastaan. Ja tällä on tietysti useampi syy. Yksi on se, että palkkiojärjestelmät on tehty semmoisesti, että ne suosii nopeata julkaisua, nopeata valmistumista, sen kaltaisia asioita. Ja mikä on helpointa silloin, jos erikoistuu tosi tiukasti johonkin yhteen tiettyyn asiaan ja tekee sitä erittäin niin kuin, keskittyy vaan siihen, ei tuplaa aikansa tavallaan muuhun. Toinen on tietysti se, että tosi monesta asiasta on vaan tullut ikävystyttävän. Voisin sanoa, se on tietysti hyvä, että ihminen tieto kasvaa, se on erittäin hyvä asia, mutta asioista on vaan tullut, oppialoista on tullut todella laaja-alaisesta. Se vaatimus, että hallitsee kaiken kiinnostavan fysiikan, jossain kiinnostavat mielessä, on nykyisin paljon vaikeampaa kuin se oli vaikka 150 vuotta sitten, tai edes 75 vuotta sitten. Tämä on niin kuin se joukko juttuja, mitä nykyisin pitäisi hallita, että hallitsee jonkun alan kokonaan. Se määrä tekstejä, mitä pitäisi olla lukenut, se on todella laaja. Niin tämä on semmoinen asia, mikä myös niin kuin syöttää siihen suuntaan, että erikoistutaan. Mutta eniten toki se, että hypererikoistumista tapahtuu, niin mä laittaisin tiedettä rahoittavien tahojen syyksi. Eli siellä kannustinrakenteet on sellaisia, että ne johtaa siihen, että ei kannata olla hyvä spesialisti tai hyvä generalisti ennen kuin on spesialisti, vaan kannattaa suoraan tähdätä siihen erikoisosaamiseen eikä yrittää hankkia laaja-alaista osaamista asioista. Tämä tapahtuu jopa filosofian sisällä, ihminen saattaa keskittyä käytännössä opetuksensa alusta, vaikka ainoastaan analyyttiseen epistemologiaan. Toki se on pakko käydä niitä muita kursseja, mutta ei ne vaan tarvitse päästä läpi. Voi olla vaan siinä yhdessä jutussa, tai niin kuin mä oon tehnyt pitkälti, että tieteen filosofia on ainoastaan. Se on silloin, eli en voi edes sanoa, että olisin itse syyt siihen, että erikoistuu liikaa oman alani sisällä. Joo, no tämähän on hyvä ja tärkeä kysymys. Tästä voisi järjestää vaikka oman iltamansa, mutta liittyy tähän sikäli, mutta onko olemassa sellaista yleistä opetustapaa tai menetelmää, eikö voidaan objektiivisesti ohjata väitöskirjan tekoon, vai niin se aina on vielä pirstaloitu. Se on loputon juttu, mutta nyt sitten tuolla ainakin oli joku kysymys, oliko sulle ja sitten vielä rouvalla siellä taempana. Nousepas ylös, se ensimmäinen kommentti. Otetaan järjestyksessä, joo. Joku joutuu... Kiitoksia, Esa Palmati-Huoli. Selkeyttävä kysymys tästä metametodologiasta filosofiassa.
tarkoittaako se tämmöistä melko puhtaasti pragmaattista lähestymistapaa, jossa ei enää metafysiikkaa myöskään ole? No, sanotaan, että vähintään se raja on siinä, minkä kaltaista metafysiikkaa pystytään tämmöisen näkemyksen sisällä tekemään. Ja kyllä tämä on hyvin niin kuin pragmatistista tässä mielessä luonteeltaan tämä ehdotus, että iso osa metafyysistä spekulaatiosta, ainakin se mikä tehdään niin kutsutaan analyyttisen metafysiikan sisällä, tuntuu olevan sellaista, että se irtautuu käytännön kysymyksissä ja näissä tämä John Deweyn vanha maksiimi siitä, että se millä ei ole väliä käytännön kannalta, sillä ei tulisi olla väliä myöskään filosofian kannalta. Ja tämä on varmaan se ehkä kiistanalaisin väite toisin sanoen sanottuna, mikä tuossa esityksessä on. Tämähän tarkoittaa sitten melkoista nöyryyttä, että totuutta tavoitellaan, mutta ehkä ei tiedetä koskaan, onko se saavutettu. Tämä on näin, mutta se tietysti tilannehan on se, että pitäisi keksiä joku tapa, millä tietää, että sen on saavuttanut muu kuin se, että vaan sanoo, että no mutta nyt tämä on totta. Eli se totuus tavallaan niin kuin vaikka maailman jossain tosi rajussa mielessä syvärakenteesta. Ei puhuta nyt siis fysikaalisesta rakenteesta, vaan siitä, että minkä kaltaisista olioista maailma metafyysisesti koostuu. Niin sille kysymykselle toki voi olla oikea vastaus olemassa, mutta sikäli kun se ei ole yhtenevä vaikka sen fysikaalisen vastauksen kanssa, niin sitten on hyvin vaikea kysyä, että mikä se oli se tapa, miten saatiin selville, että meillä on oikea vastaus tähän. Koska se, että johonkin asiaan on oikea vastaus olemassa, niin se ei vielä tarkoita, että meillä on keinoja tietää, milloin se on saavutettu. Näissä tämmöisissä helpommissa empiirisissä kysymyksissä me ainakin pystytään tietämään, milloin joku on mennyt pieleen, mutta metafysiikassa on semmoinen ikävä piirre tuntuisi olevan, että sikäli kun sitä ei haluta yhtenäistää tämmöisten tieteellisten väittämien kanssa, niin sitten siellä jäädään tilanteeseen, missä samankaltaisella perustelulla voi joku väittää, että maailma koostuu, tämä on tekninen termi, jota en kunnolla ymmärrä, troopeista. Ja toinen sanoo, että maailma koostuu metafyysisistä atomeista, jotka siis eivät ole fysiikan atomeja, esimerkiksi näin. Niin vastaavilla perusteluilla, ja ne on molemmat yhtä mieltä voivat olla siitä, että mikä on oikea alkeishiukkasfysiikan teoria. Niin se on, mulle menee vaikeaksi nähdä, että miten niissä tilanteissa se totuus kuitenkaan silloinkaan tavoitetaan. Voisiko lyhyt Kiitos. Oli siellä vissiin. Kiitos. Sieltä ole hyvä. Joo, Marjut Haussila olen musiikinopettajakoulutukseltani jäänyt eläkkeelle siitä ammatista ja ruvennut nyt askartelemaan näiden kysymysten kanssa täällä Helsingin yliopistossa sen jälkeen, kun rupesin miettimään omaa työtäni, että mitä siitä musiikista ja mikä perusteella pitäisi opettaa. Ja John Dewey on ollut ihan keskeinen henkilö tämmöisen toiminnallisen tutkimusuran historian, työhistorian myöskin pohjalta. Ja tietyllä tavalla nyt näin isoihin kysymyksiin, joihin tässä viitattiin, innoittivat minua kertomaan tästä omasta kokemusasiantuntijuudestani, koska olen opiskellut Olympiayliopistossa Fulbright-stipendiaattina. Ja nämä arvokysymykset, jotka tässä myöskin nyt sivulla osuissa nousi esiin, niin on sellaiset, jotka on mua ihmetyttänyt jo useamman vuosikymmenen ajan. Ja yhä enenevässä määrin nyt juuri kuluneiden viikkojen mittaan, ja kun Amerikassa vaihtui presidentti, jonka myötä minusta tuntuu, että tämä amerikkalainen malli siirtyy enenevässä määrin Suomeen. Ja todellakin tämä science ja wissenschaft, kaksi perinnettä ja kaksi ajattelutapaa, kaksi arvoa, arvostamisen muotoja ja menetelmiä ja niiden mukaan elämistä. Tässä törmää
Ja minusta se on pelottavaa. Ja sen takia mä niin kaipaisin hiukan kommentteja tässä tilanteessa teiltä, että millä tavoin, kun olette tämän filosofian syviä kysymyksiä, niin laajat pragmatismikin tässä tulee esiin ja puhutaan siitä, mikä on totuus ja millä perusteilla se totuus on perusteltavissa ja hyväksyttävissä, niin innostaisin ja haastaisin teille nyt ajankohtaisiin kommentteihin tähän lisäykseen ja kommenttiin liittyen. Joo, kiitos. Tuossa oli sellainen yleisenkin opiskelemiseen liittyvä kysymys, ja nyt on paljon aika yleinen kysymys. Tässä mainittu tosiaan totuuden jälkeinen aika, että vaikka näin yleisessä kysymyksessä varmaan kukaan ei asiantuntija yritä nyt kuitenkin vastata, eikö niin? No, ei se muu auta, kun tänne eteen on sattunut päätymään. Niin joo, siis se oli ihan hyvin niin kuin todettu tämmöinen, että siinä on jonkinasteinen tämmöinen ehkä arvoristiriita, se on niin kuin erilaiset arvot tässä niin kuin Wissenschaftin siinä laajassa mielessä, mikä sisältää sekä Natur että Geistes, kun se nyt on Wissenschaftit, eli henki ja niin sanotut henki ja luonnontieteet ja sitten se ajatus, missä se todellinen tieto tavoitellaan ainoastaan toisella puolella, mikä on se ehkä angloamerikkalainen asia. Mä en ole täysin varma, että onko Yhdysvaltain nykyinen liikehdintä kuinka pitkälti tämän arvoeron synnyttämää tai ilmentymää, mutta siinä on arvovalinta se, että mitkä kaikki halutaan ottaa sen tiedon tuottamisen ydinalueeksi. Eli jos jostain syystä halutaan laskea sieltä nämä ihmistieteet, sosiaalitieteet, joko kokonaan ulos tai jossain mielessä toisiarvoiseksi, niin se antaa heti rakentaa koko niin tiedon hankkimisen kulttuurin vallan toisenlaiseksi, missä ne taas lasketaan täysvaltaisiksi jäseniksi. En osaa tästä nyt mitään sen syvällisempää sanoa muuta kuin, että tuntuu, että tässä on jonkinasteinen merkittävä arvovalinta tehtävissä näiden välillä. Ja joo, ainakin. Eikö jatkessa vielä? Ei, multa katkesi. Mulla oli jotain melkein, mutta mulla ajatus valmiiksi. Me haastettiin yleensä keskustelua, nyt päästetään Paavo-Henni. No hyvä. Mulla olisi tuohon vielä jatkokysymys siihen, kun puhuit aikaisemmin tästä metafysiikan ja tieteen suhteesta, ja sitten mainitsit esimerkiksi nämä troopit tällaisena, mitä itse asiassa Suomessa Tampereella on maailman johtavia troopitutkijoita siellä, mutta Jani Hakkarainen, Keiranen ja onko siellä muitakin. Mutta voisiko sitä ajatella kuitenkin, että missä määrin sitten taas teidän mielestä tällaisen metafysiikan piirissä, kuka tiesi ihan nojatuolissa kehitetyt käsitteet, niin kuin vaikkapa troopit, saattaisi kuitenkin olla sitten hyödyllisiä, kun tulkitaan sen empirian tuloksia. Eli jos vaikka, siis voidaan esittää kysymyksiä vaikka alkeishiukkasista, että voidaanko me ymmärtää sitten ne empiirisesti löytyneet alkeishiukkaset joidenkin metafysiikan piiristä kehitettyjen käsitteiden, kuten troopien avulla. En tiedä, onko tämä nyt just hyvä esimerkki, mutta you get my point. Joo, ei liikaa kiinnitä huomioon tähän täsmälliseen kysymykseen troopeista, vaan nimenomaan se yleisen pointti, mikä oli se, että eikö metafyysikkojen kehittämä käsitteistö kuitenkin voisi olla sellaista, että sen avulla tulkittuna vaikka alkeishiukkasfysiikka voitaisiin ymmärtää paremmin. No siis joka tapauksessa sen kehittämä, se voi olla, että sen kehittämän käsitteistön avulla se voidaan tulkita toisin. Eli voi olla, että se on jopa uskottavaa, että tämmöinen sovellus on tehtävissä. Mutta missä määrin
se tuo jotain lisää siihen itse tieteeseen, on sen jälkeen kysymys. Eli jos olisi joku, sanotaan nyt huvin vuoksi trooppi, puolustamatta sitä se enemmän, mutta otetaan joku sana, mitä käytetään, että nyt trooppiteoreettinen metafysiikan koneistoa käytettäessä siihen tulkitaan jotain liittyen alkeishiukkasfysiikkaan. Ja sitten jos päivän päätteeksi meillä on yhä sama alkeishiukkasfysiikka, mutta me käytetään vaan vähän eri sanoja, niin mä en ole varma, vaan me saatu paljon lisää. Mutta jospa sieltä tuleekin sitten, ja tämä on se kysymys, että voiko sieltä tulla jotain semmoista, kun tällä käsitteistöllä käytetään tätä miettimään, niin huomataan, että hei, me voitaisiin tehdä tämmöinen muutos meidän teoriaan. Ja johtuen tästä ajatuksesta. Ja sitten sieltä alettaisiin katsoa seuraamuksia ja sitten huomattaisiin, että hei, tämän ja tämän kaltaisessa tilanteessa toi aiemmin meillä ollut teoria kvanttikromodynamiikasta. Ja tämä uusi teoria kvanttikromodynamiikasta antaa toisistaan poikkeavia ennusteita. No, nythän, jos se tämmöisen pystyy tekemään, niin totta kai sitä silloin pitäisi tehdä. Nyt kyse on vaan se, että miten uskottavaa on, että semmoinen asia, mikä on pitkälti lähtökohtaisesti sidottu laskettu empiirisen testattavuuden ulkopuolella, että se johtaisi tähän. Sitten taas on tämä toinen, mutta entä jos joku ajattelee noita ja sitten se ajattelee tätä toista asiaa ja sille tulee siitä johtuen joku fiilis tulee, idea tulee ja se tekee jotain, mutta sitten mennään vähän samaan kuin tämä, oliko se itse kun en taas nyt muista henkilön nimeä, mutta tämä Lentseni-renkaan. Kekule. Mitä? Oliko se Kekule? Kekule. Kekulehan siis kemisti, niin Lentseni-renkaan muoto tuli hänelle unessa, jossa hän näki unta Ouroboros-käärmeestä Suomessa omaa häntäänsä. Ja Lentseni hän muodostaa myös semmoisen kivan renkaan. No, pitäisikö meidän nyt sanoa, että unennäkö on hyvä metodi tehdä kemiaa? En usko. Innostuksen lähde voi tulla mistä hyvänsä. Ja sen jälkeen kuitenkin se itse kemia tapahtuu siellä kemistin laboratoriossa ja kynällä ja paperilla, kun lasketaan reaktiokaavoja ja kaiken kaltaisia sellaisia asioita. Tehdään niille rakenneyhtälöitä ja katsotaan, että onko se vakaa tämän muotoisena. Kaikki sellaiset asiat on se, missä se itse asiassa tapahtuu se asia. Joten se, mitä tietysti tässä tehdään kulutaan, on semmoinen joskus suosionsa menettänyt erottelu löytämisen ja oikeuttamisen kontekstien välillä. Eli asioita voi löytyä vähän kaiken kaltaisella tavalla, mutta sitten kun haluamme vakuuttaa toisemme, niin käytämme täysin toisia metodeja. Ja myös itsensä vakuuttamisen olisi syytä käyttää niitä samoja toisia metodeja. Eli taas mä vastasin tekemällä kauhean määrän erotteluja. Joo, hyvä niillä asiat. Mä katsotaan tässä yhteen sitten. Mutta kiitos näistä tähän asti. Siis jonkin verran vielä aikaa tässä, niin tehdään tämmöistä välipuheenvuoroa tässä liittyen tässä oli äsken tämä arvojen esiin nostaminen ja tämmöinen ristiriitatilanne, mikä tässä nyt tuntuu olevan. Meillä ollaan täällä tavallaan sen takia, että mitä me nyt tällä hetkellä nykyaikaa etsimässä, että mitä me tällä hetkellä tieteen filosofiassa haluan nostaa esiin. Ja näitähän täällä on yritetty paljon harrastaa ja muodit ja painopisteet vaihtelee. Tämä oli vähän yllättävää sitten tämä korostaminen siitä, että mitä menetelmää ei tavallaan ole olemassa sitten ja ei uskalleta sellaiseen uskoa, ei nyt kovin kauan, kun tätä tieteen metodologiaa rummutettiin Suomessa oikein enemmän jälkeen. Aivan hiljattain vielä Arvin puhui tästä unifikaatiosta, mitä tehtiin tosi hieman asian ja siihen uskottiin, että päästäisiin tämmöiseen yhtenäistämiseen. Se on ollut kautta historian vähän niin kuin laidasta laitaan tämän keskustelu. Jos nyt sitten ei ole yhtä menetelmää tai sitten haluttaisiin sellainen, niin sittenhän tässä tullaan tähän sivuttuun asiaan, eli pitääkö olla kahdenlaisia menetelmiä, kahden kulttuurin kuuluu kahta puolta ja löytää ne sitten toisensa. Ja, siitähän tässä on paljon keskusteltu ja sitten juuri tämä tieteen ja filosofian ero, että pitääkö pyrkiä johonkin erittäin
onnistuneeseen selitykseen, vaan sitten laajemmin ymmärtämään asioita ylipäänsä, jolloin sitten eri koulukunnat voisivat keskustella vähän syvällisemmin keskenään. Onko sulla tähän mitä vielä sopivaa lisättävää päivän teemaan? Yritetään, sanotaan. Aloitetaan tuosta unifikaation ja tavallaan yksittäisen metodin, sanotaan näin vaikka yhteydestä. Nyt ei unifikaatio tietysti voi tarkoittaa monta asiaa. Nyt, niin kuin yksi on se, että yksi tapa unifioida olisi se, että löydettäisiin joku tapa esittää kaikki tieteelliset asiat vaikka fysiikan, matemaattisen fysiikan kielellä ja sitten todettaisiin, että tämän kaikki on unifioitu sinne fysiikkaan. Tämä on yksi tapa tehdä unifikaatioita. Tämän kaltainen ajatus on tietysti ollut jossain vaiheessa muonissakin niin tieteen filosofian sisällä. Mutta sitten toinen tapa ajatella niin kuin unifikaatiota on semmoinen yhtenäisen tieteellisen maailmankuvan. Siinä ei välttämättä tarvitse unifioida näitä tieteitä sinänsä eikä niiden metodeja sinänsä, vaan siinä sitten pyritään vaan katsomaan, että kaikki nämä tavat tuottaa tietoa, mitä niiden paras tieto, parhaat teoriat kertoo meille siitä, minkälainen maailma sen eri aspekteissa on. Oli se liittyen ihmiseen, oli se liittyen eläinkuntaan, oli se liittyen tähtiin ja oli se liittyen atomeihin. Eli semmoinen tavallaan kokonaiskertomus siitä, minkälainen maailma on. Mikäli tämmöinen kertomus olisi kertomissa, niin tähän olisi myös jonkinlainen unifikaatio. Se ei välttämättä olisi niin syvä unifikaatio kuin mitä jotkut aikanaan toivoivat, mutta jonkinlainen. Ja sitten tietysti niitä niinku puhetta siitä yksittäistä metodista, niin sitä on ollut irtoten niin kuin, se on semmoinen kanta, että mä en ole varma, että kuinka paljon tieteen filosofit on hyvin pitkään aikaan ollut sitä mieltä, että semmoinen olisi uskottava, mutta tieteen populaarisuus todella paljon. Englanniksi the method of science. Suomeksi, kun sanoo tieteen metodin, se ei ole niin, meillä ei ole määräistä artikkelia, niin se ei ole niin ääretön, se ei ole niin ehdottoman tuntuinen kuin se englanninkielen tai ruotsiksi toki se on mikä tahansa kieli, missä on määrällinen artikkeli, niin pystyy määrittelemään sen paljon ehdottomammin sen tilanteen, ja se on semmoisten kielten niin kuin, popularisoinnissa hyvin herkästi tulee semmoinen kuva siitä, että on olemassa tämmöinen yksi juttu, joka on tieteellinen metodi, mutta siinä ei kuitenkaan silloin eivät kuitenkaan puhu siitä, mitä tänään yritin sanoa, että olisi tämmöinen tietyssä mielessä tieteen metodi, tämmöinen metametodi, vaan ne tarkoittaa jotain, mikä liittyy siihen, että tehdään tietyllä tavalla kokeita ja käytetään tietynlaisia käsitteitä siihen, mitä kaikkea. Joo, kiitos tästä. Meillä tuossa nyt muutama minuutti on vielä aikaa. Tämä unifikaatio ja esitit hyvin sen kaksijakoisuuden, että se on pyrkiä tämmöiseen täydelliseen harmoniaan tai sitten vaan tämmöiseen niin kuin rajalliseen yhtenäistämiseen. Kantillahan oli sellaiset sanat kuin ykseys, moneus ja kokonaisuus, niin voidaan pyrkiä ehkä tämmöiseen harkittuun kokonaisuuteen tieteen piirissä, että on siirtynyt alalta toiselle. Sitten mainitsit tuon Nietzschenkin tuossa, joka oli aika raikunut poika, niin iloinen tiede, niin on sitten tämmöinen kuin tieteellinen täydellinen anarkia, joka tietysti saa filosofi arvot pystyyn. Mitäs mieltä nyt olet Feuerabendista ja tämmöisestä anarkian manifestista? No, siis, omista lähtökohdista. No, Feuerabend on sanotaan vähintäänkin mielenkiintoinen kaveri, tai oli ja Paul Feuerabend siis Viinissä muistaakseni syntynyt filosofi ja oli alkuun erittäinkin kova loogisten positivistien kannattaja, mutta sitten kääntyi heitäkin vastaan ja totesi, että ei ole olemassa mitään tieteen menetelmää. Ja Feuerabend hyvin herkästi saatetaan esittää vähän, vaikea kaveri, koska Feuerabend oli
tuppas puhua todella tiukalla retoriikalla ja sitten aina vähän pakittaa sen jälkeen. En mä nyt ihan tarkoittaneet. Ja parhaimmillaan eivät olitte tyhmiä, kun ette tajunneet, että en minä tätä vakavalla äänellä sanonut. Eli Feuerhammer tiukimmillaan sanoo sellaista, että ei ole mitään tieteen metodia eikä sellaista tulisi olla ja kaikkien tulisi olla episteemisiä anarkisteja. Eli käyttää mitä tahansa metodia, mitä mieleen juolahtaa. No sitten välillä rentoutuu tästä ja sanoo, ei, en mä ikinä mitään tämmöistä anarkiaa sanoa, että pitäisi harjoittaa, vaan että joskus kun tiede sisäisesti ajautuu johonkin solmuun, se ei pääse eteenpäin, niin pitäisi ottaa lääkkeeksi tällainen anarkistinen pistos sinne hetkeksi. Otetaan lääkettä pieni määrä ja vähän aikaa sekoillaan, hullutellaan mitä sattuu ja katsotaan, että joskus se saisi ravisteltua tilanteen uuteen uskoon. No tämä on sitten avoin kysymys, että toimisiko tuollainen malli vai ei. Mutta se on läskään niin hullua, kun sen sanomme, että kaiken aikaa pitäisi toimia. Feuerhammer myös yhdessä vaiheessa sanoi, että pitäisi kosmologiaa ja astrologiaa opettaa samoilla luennoilla, että se on että se oli välillä todella rankkaa tekstiä ja välillä semmoista niin kuin, mikä oikeastaan ei olisi sittemmin seuranneen vaikka tieteen sosiologian vahvan ohjelman näkökulmasta edes mitenkään radikaalia. Niin välillä siellä loppupeleissä kohtuu maltillisia pointteja. Se on Feuerhammer oli jännä kaveri. Joo, no tuolla mukavasti sivuaa tätä luonnonfilosofian ongelmatiikkaa, koetaan edistämään astrologia ja kosmologia. No, on astronomia on keksitty vielä termi siihen selvittämään vähän sitten, mikä on tämä väärinkäytetty astrologia. Mutta Suomessahan on pyritty tässä unifikaation semmoisen yhtenäisyyden linjalla pitkälle logiikan kautta. Esimerkiksi Raimo Tuomela kirjoitti kirjan Yhteiskuntatieteiden eksakti metodologia, joka avasi aika paljon silmiä sen suuntaan, että luonnontieteitä lähelle voitaisiin päästä ainakin todennäköisyysajatteluun ja sitä kautta vielä informaatioteorian kautta. Ja silloin päästiin aika pitkälle sitten näkymiä avaamaan siitä, kuinka tiede voisi tätä kautta yhtenäistyä. Puhuit tuosta induktiosta, ja sitten on induktiologiset riidat, on Hintikan ja Popperin välillä ja kaikki. Niin mitenkä sen arvioisi, kuinka pitkälle tämä suomalainen koulukunta ehti pääsemään, niin kuin taas aloitettiin alusta, että mikä tämä niin lopputulema on tässä informaatioteorian mahdollisuuksissa todennäköisyyslaskennan. Se on harrastamisessa filosofiassa. Niin se onhan siis niinku, se mikä on kiistatonta, että todennäköisyyslaskenta ja tilastomatematiikka on osoittautunut erittäin voimakkaiksi työkaluiksi monessa semmoisessa asiassa, missä aiemmin ajateltiin, että matematisointi ei välttämättä ole edes mahdollista. Mutta sitten mä oon, ja nyt vaikuttaa siltä, että kovin moni ei enää tunne induktiologiikkaa esimerkiksi. En minäkään siis tunne sitä kunnolla. Mutta se ei ole mikään, tai se ehkä tuntee sanan siis, niin kuin minäkin, ja on ehkä nähnyt jotain, mutta sitä vissiin Erven nuoremmat puolet kehittää melko vähän. Voin olla tästä väärässä, tämä on tietysti pieni kysymys, sitten on vaikea spekuloida näin, mutta se on kuitenkin mulla on semmoinen arvaus, että se oli enemmän ehkä Quinin osapuoli kuin Hintikan osapuoli, joka oli oikeassa logiikkaan liittyen. Eli vanha kunnon ensimmäisen asteen predikaattilogiikka oikeastaan riittää meillä kaikkiin tieteen tarpeisiin. Ja induktiologiikka ei sinänsä lisää tähän mitään. Tämä on tietysti nyt jo substantiivinen positiivinen väite, jota en välttämättä tässä yhteydessä pysty loppuun asti puolustamaan, mutta siinä on kuitenkin se, että ainakin ne induktiologiat, mitkä mä oon nähnyt, niin on aina sisältänyt sen ei-ampliatiivisen piirteen jossain kohdassa sitä, eli ne ei ole puhtaan deduktiivisia. Ja silloin me voidaan ihan saman tien käyttää logiikkana jotain deduktiivista logiikkaa ja hyväksyä se on ampliatiivinen luonne sinne muihin kohtiin systeemiin. Tämä voi olla toki vaan makukysymys siitä, että
miten näitä asioita haluaa pyöritellä. Mä en nähnyt semmoista induktiologiikkaa, joka kykenisi tekemään induktiosta varmempaa semmoista, että se katkeaa. Niin, tämä oli erinomainen yksityiskohtainen haaste sitten tässä induktion käsitys ja käsitysinduktiologiasta ja yhtä pitkälti on tieteen filosofia ja historia on tämän asian problematisointi. Ehkä tämä on hyvä pikkuhiljaa alkaa päättelemään, koska me heitetään tätä kauniisti sanottuna kuitenkin aika pian ja ulos näiden uusien käytäntöjen takia. Tässä ehkä pikku mainos tässä lopussa voisi olla paikallaan. Se oli mukava, kun näin moni on tullut. Ja niin tässä on sitten 18.8. Matti Kaneli Kant sodasta ja rauhasta vähän tällaista perinteisempää filosofiaa ja sitten rauhan asiaan liittyen, mikä on nyt ajankohtaista. Kanthan sivumennen sanoi sitä mieltä, että Aristoteleen logiikka oli niin täysin kehittynyt, että sitä sitten muuta olisi ihan tarvittukaan, mutta induktiologiikan puolelle nyt tässä mentiin monista muista puhumattakaan. No sitten meillä Raimo Tuomelasta, joka mainittiin tässä minun toimesta, niin 15.4. on teema-ilta, löytyy meidän kotisivuilta sellaista Raimo Tuomelan filosofiasta. Pekka Mäkelä, kuka oli Raimo Tuomela, Ilkka Niiniluoto, Tuomelan kausaalinen sisäinen realismi, siinä mennään vähän syvemmälle. Sitten Gabriel Sandu, Raimo Tuomelas analysis of joint intentions, se on erittäin tärkeä, koska se on Suomessa pitkälle kehittynyt ja erittäin tärkeä asia. Tällainen sosiaalisessa mielessä, sosiaaliset tavoitteet politiikasta tässä hetki sitten mainittiin hieman niistä ristiriidoista. Sitten on vielä Mai Tuomela, walking and talking in the we walk, eli meidän tavallaan, ja se on sitten vähän kevyempää tarinaa varmasti sitten lopuksi onneksi sentään. No niin, tämä tästä tiedotuspuolesta ja kiitän kaikkia keskustelijoita. Saatiin aika vilkas keskustelu ja kiitos sitten ja jatkokysymysten kanssa, kun saimme näin perusteelliset vastaukset. Tämähän muistuttaa ihan vanhanaikaista tieteen tekemistä, että ollaan eri mieltä ja perusargumentoida. Loistavaa. Kiitoksia. Kenen aplodit ehkä paikassa.